Pyyhkeä moottorin vivusto on puntossa yleensä semmonen asia kyllä, mikä antautuu kohtuu nopeasti, niin mä nyt voin näyttää pari tämmöstä korjausvinkkiä, kun mä tässä nyt pari esimerkkiä tässä on, niin. Eli tässä käy siis näin. Eli tämmöset, täällä on vaan ihan muovia tämmöset puslat, ne välistyy. Ja sitten pääsee tää vivusto justiin pääsee irtoamaan täältä sitten. Eikä pyyhkeät enää toimi. No, mulla on tästä toinen, mistä on sama ongelma ollut justiin, mutta se on korjattu hitsaamalla prikat näihin päihin. Tämä on yksi konsti, miten tämän saa korjattua. Täällä näkyy, että tämä on aivan väliä tämä. Aivan väliä. Näin. Mutta tuo ei haittaa, jos pistää tämmösen vaan tuonne. Näitä saa vaikka IP:stä tämmösiä justiin tän pyyhkeyttömoottori vivuston korjauspaloja. Ne on jotain euroluokkaa kappaleelta, niin näillä on tosi helppo korjata tuo ongelma. Yleensä se on justiin tämä pää, mikä näistä menee ekana. Eikä tää missä on tää mutka täällä, niin tästä päästä niin yleensä pettää tämä aina. Tässä oli käynyt niin, ja tässäkin on käynyt sama homma tässä molemmissa, että harvemmin tuo toinen pää miksikään menee. Mutta se on aina niinku tämä mutka, missä on tuo mutka, niin se on aina tältä puolta, mikä hajoaa ensimmäisenä. Mulla tosiaan tästä toisesta meni moottori hajalle, niin että sen takia mulla tässä niitä 2 kappaletta on. Hei, tää on tosiaan korjattu vaan ihan hitsaamalla tosiaan prikat näihin päihin, että sen saa näinkin kyllä korjattua. Mutta jos ei ole hitsiä, niin sitten justiin näillä on hyvä kyllä korjata. Ja tuo keskikohta, tämä tässä kestää, tämä ei ikinä petä tää keski, mutta nämä päät voi tätä pettää. Sen takia ne tarvitsee 2 kappaletta tähän hommaan. Eli näihin päihin justiin, tähän päähän ja tuonne toiseen päähän. Niin tässä on idea semmonen, että täällä on tommonen ura tuolla. Ja tässä on tämmönen. Eli tämä siis menee tonne uraan tämä. Näin. Ja tämä pitää tän sitten paikallaan tän osa. Että tää ei lähde tästä mihinkään. Eli siinä on siinä on ideana. Ja tosi näppärän systeemi joku on keksinyt. Mä nyt tämän tästä laitamaan, tai yhdelläkään tää on niin jäykkä tämä, että mä saan tätä yhdelläkään laitettua. Tää on tosiaan näin väliä tämä, että. Eli tää on tosiaan, pitää tänne saada venytettyä vaan, mutta mä en tätä tosiaan yhdelläkään saa mitenkään, kun pitää paikallaan. Mutta mä nyt näytän kohta, miten se tulee siihen. No niin. Nyt se olisi siinä jo vähän menossa. Niin. Tosiaan painetaan sitten loppuun vaan. Ja nyt se on siinä tämä homma. Eli tämä on nyt korjattu. Eikä se oli vaan ihan tämmönen pieni pala vaan, mikä tänne tuli.
Ja kun tämä on täällä, ei tää päästä mihinkään urasta enää lähteä tämä. Tai kun tää pitää tämä kappale pitää se urassa tämän toisen puolen. Ja tämä pitää sen paikallaan tämä vipu tässä näin, niin se ei tosiaan pääse lähteä sitten enää mitenkään. Eikä se oli tämmönen euron korjaus tämä tosiaan. No ja tosiaan saa eBaystä. Mä voin pistää descriptioniin vielä linkin. Pääsette teki ostamaan näitä. Ja korjaa tää. Ja nää tosiaan sais laitettua kyllä paikallaankin, mutta se on tosi hankalaa, että helpompi on irrottaa tämä. No niin, nyt olisi tämä asennosta vaille valmis. Eikä se on tuolla suurin piirtein noin. Eikä siellä on tämmönen. Tuolla on tommonen kumi, mikä menee tonne reikään. Ja sinne ei oikein tästä niin muuta ihmeempää ole kuin tuo. Tosiaan tuo pitää laittaa kumminkin eka tonne alapuolelle tämä. Eikä siis näin. Sitten tuo menee tonne. Noin. Ja sitten menee viimeisenä tuo oikealle kohtaa tosiaan tuo puoli. Nyt se tosiaan onkin siellä jo paikallaan. Sitten vaan laitetaan täältä tämä liitin kiinni. Sitten tässä on tämmönen suojakupu päällä. Noin. Sitten tämä on parilla M6-pultilla kiinni. Sieltä tuohon tulee sitten vaan se muovi sitten muitten jälkeen. Eli tää muovi on kiinni. Tuossa on 1 ruuvi, 2 ruuvi ja sitten täällä on vielä 3. ruuvi. Eli se on 3 ruuvilla kiinni. Ja sitten nää pyyhkijät, mitkä täällä näkyy, niin nuo on vaan 2 tosiaan muttereilla vaan M8 muttereilla ja niissä on tämmöset muovikorkit päällä. Eli tuollainen systeemi vaan, että ei oo sen hankalampi homma tuo. En mä tästä enempää viitin näyttää, kun tuo on niin simppeli homma kumminkin. Mutta joo, toivottavasti tästä oli jollekin apua. Jos on samoja ongelmia, niin saa kyllä korjattua kohtuu helposti. Unohdin mainita, että nyt kun tämä on tässä vaiheessa, että pyyhkijät ei ole vielä kiinni, niin tämän pitää pyöräyttää tosiaan kerran täältä. Kun ne vaan liikkunut ne vivut siellä, niin tosiaan tää laittaa kerran tosiaan
Kerran tosiaan pitää käyttää pyyhkiöitä. Joo, hienosti pelaa. No niin. Nyt ne voidaan. Nyt ne pitäisi olla kohillaan siellä. Niin nyt me voidaan pistää ne pyyhkiä tosiaan kiinni oikeaan kohtaan. Kun muuten ne voi mennä ihan minne sattuu. No niin, totuuden hetki. Toimiiko vai eikö toimi? Toimii. Vähän takertelee noin kun on jo märkäntä ja lähtee tuo pesuaine pois, kun tässä on tuo nanopiinote tuossa lasissa. Mutta joo, toimii. Hieno homma. Onnistunut remontti.